Tervetuloa tiivisluennolle aiheesta lupa. Mitä se lupa oikein on ja miten koira pyytää lupaa? Minä olen Henna Hanhirova. Minä olen käyttäytymisanalyyttisen eläinkoulutuksen asiantuntija ja opiskelen tällä hetkellä myös eläinten kouluttajan ammattitutkintoa. Minä olen filosofian maisteri kielitieteistä aiemmalta koulutukseltani. Helppo arkki koiran koulutuksen perustin 2018 ja tämän yrityksen avulla autan koiran omistajia ratkaisemaan ja ennaltaehkäisemään arjen ongelmia ja haasteita. Tällä luennolla puhutaan tosiaan luvista. Eli milloin koira pyytää lupaa, miltä sen luvan kysyminen näyttää, mihin koira pyytää lupaa, miten luvan pyytäminen opetetaan, mitä hyötyä luvan kysymisestä on, no mitä jos se koira ei pyydäkään lupaa ja kumpi johtaa näitä tilanteita. Milloin koira pyytää lupaa? Silloin kun koira haluaa jotain, mutta odottaa ihmisen aloitetta ennen kuin etenee kohti haluamaansa. Se voi olla ihmisen tietoisesti opettamaa se luvan kysyminen, tai voi olla, että koira itse on alkanut ehdottaa sitä. Koira on siis oppinut, että sen kannattaa ensin tehdä X, jotta saa Y. Eli esimerkiksi koiran kannattaa ensin katsoa omaa ihmistään, jotta saa tervehtiä tuttua vastaan tulevaa koiraa. No miltä se luvan kysyminen sitten voi näyttää? Tämä on yksilöllistä ja riippuu toki siitä, että onko koiralle tietoisesti opetettu joku tietty käyttäytyminen luvan kysymiseen vai onko koira itse ehdottanut sitä. Se voi olla katsekontaktia ihmiseen. Se voi olla sen halutun asian katsomista. Koira saattaa vaikka tuijottaa ruokakuppia paikallaan seisten tai istuen, jotta saisi luvan syödä. Koira saattaa vuorotellen katsoa sitä omaa ihmistään ja vuorotellen sitä kohdetta, jonka luokse haluaisi mennä. Koira saattaa istua paikallaan, koira saattaa seisoa. Voi koira myös makoilla. Koira saattaa laskea leukansa kohteelle. Esimerkiksi laskee leukansa sohvalle, kun haluaisi tulla sohvalle. Ja nämä on vain esimerkkejä. Voi olla muitakin käyttäytymisiä. No mihin koira sitten sitä lupaa pyytää? Koira voi pyytää lupaa esimerkiksi toisen koiran tervehtimiseen, toisen ihmisen tervehtimiseen, sohvalle tai sängylle tulemiseen, autoon hyppäämiseen tai autosta pois hyppäämiseen, ovesta kulkemiseen, ruoan syömiseen, syliin tulemiseen. Ja nämäkin on taas vain esimerkkejä. No jos haluaa opettaa ihan tietoisesti koiralle luvan, niin miten se sitten tapahtuu? Ensinnäkin on tärkeää välttää turhautumista. Jos lähtee opettamaan lupaa sillä tavalla, että estää koiraa pääsemästä, niin kuin fyysisesti estää koiraa pääsemästä sen asian luo, jonne koira haluaisi päästä, niin tämä aiheuttaa koirassa negatiivisia tunteita ja myös sitä turhautumista. Ja voi käydä niin, että koira liittää siihen odottamiseen ja siihen luvan pyytämiseen sen turhautumisen, jolloin mukana voi tulla esimerkiksi vikinää ja semmoista levotonta käyttäytymistä ja jopa välttämistä. Sen lupakäyttäytymisen voi opettaa etukäteen. Eli esimerkiksi jos haluaa, että koira istuu ja pyytää lupaa mennä ovesta, niin sitten opetetaan koira ensin istumaan suullisesta vihjeestä. Tai ylipäänsä jostain voisi olla elevihje myös. Et ensin koira osaa pyynnöstä istua ennen kuin siihen liitetään se lupa. Voidaan myös opettaa se lupa nappaamalla. Ja se tarkoittaa sitä, että kun koira vaan tekee jonkun tietyn käyttäytymisen siinä lupatilanteessa esimerkiksi, me halutaan opettaa koiralle lupa mennä ovesta ja koira sattuu siinä ovella vaikka vilkaisemaan meitä, niin heti sillä hetkellä kun se vilkaisee meitä, niin me annetaan koiralle lupaa mennä ovesta. Tässäkin tärkeää välttää sitä turhautumista, eli nappaamisessakaan ei jäädä odottelemaan sekunnista toiseen, että se koira tekisi jotain, vaan jos se koira ei muutaman sekunnin sisällä tarjoa jotain käyttäytymistä, jonka te haluaisitte muuttaa luvaksi, niin sitten opetetaan erikseen, pyydetään erikseen jotain käyttäytymistä. Mutta jos sattuu, että koira joka tapauksessa esimerkiksi
tuijottaa teitä intensiivisesti, kun te olette itse menossa sohvalle ja se haluaisi itsekin sohvalle, niin sitten se intensiivisen tuijotuksen voi siitä ottaa luvan pyytämiseksi ja alkaa antaa lupaa, kun koira intensiivisesti tuijottaa teitä. Sitten jos siihen odottamiseen, että koira odottaa sitä luvan pyytämistä, siihen haluaa lisätä kestoa, niin sitä tehdään myös sitä turhautumista välttämällä. Ja sitä voi esimerkiksi tehdä heittämällä nameja. Tai jos on tämä opetettu käyttäytyminen, niin kuin vaikka se istuminen, niin voi opettaa sille istumiselle itsessään ensin sitä kestoa, ennen kuin siihen luvan pyytämiseen, ennen kuin se edes liittyy luvan pyytämiseen. Ja kun koira itsessään osaa jo istua pitkään, se on opetettu hyvin siihen istumiseen, niin sitten se automaattisesti siirtyy myös siihen luvan pyytämiseen se kesto. Minun YouTube-kanavalla on tällaisella otsikolla video "Näin opetat koiran odottamaan ovella". Sieltä voitte katsoa, se on semmoinen 5 minuutin video siitä, miten käytännössä virheettömän oppimisen mallin mukaan, eli nimenomaan turhautumista välttämällä, opetetaan koira pyytämään lupaa ovella. Ja jos teitä se kiinnostaa, se opettaminen, niin tuossa videossa on sitten konkreettiset ohjeet. Luvan kysymisen hyötyjä. Luvan kysyminen voi lisätä turvallisuutta. Esimerkiksi kun koiralla on lupa lähteä tai tulla autosta pois, niin silloin ei ole vaaraa, että kun auton oven aukaisee, niin koira säntää sieltä ulos ja pahimmillaan juoksee toisen auton alle. Ennakoitavuus. Te kerkeätte itse esimerkiksi ensin katsoa, kun te lähdette omasta kodistanne. Jos teillä koira odottaa ovella, että voitte itse mennä ulos, niin teillä on mahdollisuus ensin itse katsoa, että onko täällä muita koiria, onko tulossa muita ihmisiä. Ja se tilanne on sitten rauhallisempi, enemmän hallinnassa. Ja tosiaan rauhallisuus ylipäänsä. Kun sen odottamisen ja luvan pyytämisen on opettanut positiivisen vahvistamisen kautta ja ilman sitä turhaumaa, niin koirakin pysyy siinä tilanteessa rauhallisena. Ja vuorovaikutus ihmisen kanssa on tässä myös se ihana puoli. Eli sen sijaan, että te olette molemmat yrittämässä sitä omaa asiaa, ne koira säntäämässä yhteen suuntaan ja sinä panikoimassa, että miten saat pidettyä sen koiran siinä, niin teillä onkin siinä yhteys ja te yhdessä keskustelette eleiden kautta siitä tilanteesta. Ja molempien hallinnan tunne lisääntyy tässä samalla. Yhteistyö noin yleisesti on se, mitä me haluttaisiin koiran kanssa olemisesta. Ja tässä luvan pyytämisessä sitä yhteistyötä tulee hyvin kehitettyä. No mitä jos koira ei pyydäkään lupaa? Jos on tilanne, että koira ei ole koskaan elämässään mistään pyytänyt lupaa, etkä sinä koe sille mitään tarvetta, niin ei koiralle tarvitse mitään semmoisia opettaakaan. Ja jos on tilanne, että koira on ennen vaikka pyytänyt lupaa hypätä sohvalle ja nyt se ei enää pyydä, niin tarviiko sen pyytää? Nämä on kaikki yksilöllisiä. Kukaan ei ulkopuolelta voi määrittää, että mitä kenenkäkin koiran täytyy tehdä, vaan se riippuu aivan täysin teidän omasta arjesta. Jos kyse on yksittäisestä tilanteesta, että sinä esimerkiksi haluaisit, että sinun koira pyytää lupaa tulla sohvalle, mutta nyt se ehti jo hypätä sinne sohvalle, niin paras tapa olisi ajatella, että meni jo. Ensi kerralla olen sitten vähän tarkempi oma ajoitukseni kanssa, että heitän vaikka vähän enemmän nappuloita sille etsittäväksi, että kerkeän vaikka asettua itse sohvalle ennen kuin koira siihen hyppää. Jos se tilanne vaatii sitä, että koira pitää saada ohjattua pois, esimerkiksi se on odottanut lupaa hypätä autoon, autossa on vielä vaikka jotain tavaraa, mikä sinun täytyy saada siirrettyä pois, mutta koira hyppääkin sinne autoon ennen kuin siihen antaa lupaa ja siellä on tosiaan se roina edelleen ja koira pahimmillaan hyppää sen roinan päälle, niin siinä tilanteessa voit esimerkiksi antaa koiralle luvan tulla pois autosta ja heittää sille just vaikka nappuloita tai nameja etsittäväksi. Tai voit ohjata namilla syrjään, ohjata namilla pois siitä tilanteesta, pyytää jotain toista käyttäytymistä, esimerkiksi kutsua luokse tai just tässä autoesimerkissä pyytää hyppäämään alas sieltä autosta, sitten pyytää vaikka maahan makaamaan ja antaa siitä sitten nameja. Tai sitten voi antaa jonkun lelun ja leikittää sillä koiraa, jos koira semmoisesta tykkää.
ja sillä aikaa, että siihen kerkeät siirtää ne tavarat pois sieltä autosta ja sitten antaa koiralle uudestaan luvan hypätä sinne autoon. Se on tosiaan sie ja sinun koira, jotka päätätte, mistä on hyvä pyytää lupaa ja mistä ei. Se ei ole mitenkään kenenkään ulkopuolisen ihmisen määrittämää, eikä ole olemassa mitään ohjesääntöä, että mistä koiran pitää pyytää lupaa. Se on aivan vaan, että mikä teko ette teidän arjessa tärkeäksi. No kumpi nyt sitten johtaa näitä tilanteita? Ja tässä voin heti paljastaa, että ei kumpikaan välttämättä. Koiran kanssa yhdessä tekemisessä ei ole kyse johtamisesta, ei ole koskaan ollutkaan. On ollut vaihe, jolloin ihmiset ovat luulleet, että koira tarvitsee johtajan, ja on edelleen olemassa ihmisiä, jotka näin luulevat, mutta nämä ihmiset ovat yksinkertaisesti väärässä. Koira ei tarvitse johtajaa, vaan samalla tavalla kuin ihmislapset, niin koirakin tarvitsee opettajan, vanhemman ja sellaisen turvallisen kiintymyssuhteen. Ja samoin näissä lupatilanteissakaan, niin ei niissä tarvitse olla johtajaa. Voi olla, että se on vain vuorovaikutustilanne. Molemmat teistä vastaa toistensa aloitteisiin. Siellä vaikka meet sängylle, et ollut ajatellut, että koira nyt edes tulee sinne, mutta koira sattuu pyytämään lupaa, niin sitten sinä annat sille luvan. Tai jos koira ei tuu siihen pyytämään lupaa, niin sinun ei tarvitse erikseen sitä sinne niin kuin houkutella myöskään. Aina lupaa ei voi antaa. On olemassa tilanteita, kun se ei ole turvallista. Ja silloin sitä ei tarvitse myöskään antaa. Et jos koira pyytää lupaa, no sanotaan vaikka, että koira pyytää lupaa päästä sängylle, ja sängyllä makoilee myös ihan pieni vauva, ja koira on 50-kiloinen, ja sinä et koe turvalliseksi päästää sitä koiraa sänkyyn, kun se vauva on siellä myös. Niin siinä tilanteessa sinä voit sitten olla antamatta lupaa, mutta sen sijaan antaa koiralle vaikka jonkun aktivointilelun tai nappuloita tai rapsuttaa sitä siinä sohvan vieressä. Ja aina lupaa taas ei tarvitse pyytää. Et jos esimerkiksi se sohvalle tuleminen on sinun mielestä ihan ok, sinun mielestä koira voi tulla sinne milloin vaan, niin ei sen tarvitse myöskään pyytää lupaa, jos sinusta ei siltä tunnu. Ja voi olla, että toisina päivinä koira pyytää lupaa ja toisina se ei pyydä. Et koira voi ihan itse päättää, milloin siltä tuntuu, jos se ei sinua haittaa. Ja tosiaan, niin kuin just äsken sanoin, että aina ei haittaa, vaikka sitä lupaa ei pyydä. Että jos se ei teidän arjessa ole mikään ongelma, ja se ei ole koiralle ongelma, se ei ole turvallisuusriski, niin ei se haittaa mitään, että koira ei pyydä lupaa. Jos sulla heräsi tästä aiheesta jotain kysymyksiä, tai haluat sanoa kommentteja, niin minun saa yhteyden esimerkiksi Instagramin kautta koirankoulutus_helppoarki, tai sitten minun nettisivuilla www.helppoarki.fi on yhteydenottolomake, jolla voit olla minun yhteydessä. Sieltä löytyy myös blogitekstejä kaikista eri koirankoulutusaiheista. Ja Instagramissa jaan myös kaikennäköisiä koirankoulutusvinkkejä ja myöskin ihan tämmöisiä arjen asioita. Kuullaan taas ensi kerralla.